Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa Digimon Story Cyber Sleuth Hackers Memory pariin. Minun nimeni on Rimpula. Jatketaan Masters Cupia. Seuraavan erään aika. Katsotaan mitä siellä on vastassa. Jahas, hän on Chitose. Ei paha, pääsit tänne asti, mutta nyt on minun vuoroni pistää vähän järjestykseen jätkää. Mäpä näytän sulle. Olemmeko me pulassa? Se selviää tässä jaksossa. Mitäs tyyppejä sulla on? Vaksini, Free ja Data. Okei. Okidok. Elikkäs. Ensinnäkin hankkiudutaan eroon vaikka Wailmonista. Kai, joo. Mitähän sulla on piilossa näitä supportteja? Autos, pitäisiköhän mun nakata? Tällään. Näin. Gale Storm. Hydrovater. Minä olen Wailmon. Minä olen tuhotettu. Miten sä teet noin paljon tämän? Olen täysin debuffautunut siksi. Disaster Blaster! Oi. Acceleration Boost. Gryffomon vastaa Hippogryffomon. Kuka voittaa? Äitisika. Selvä. Tämä selvä. Tarvitaan enkkaa paljon. Tarvitsemme erittäin paljon enkkaa. Anna enkka tänne. Mentaalinen tarkkaus. Minä olen mentaalinen jätkä. Kuka jätkä sinä olet? Se ei selviä tässä jaksossa. Laita safety guard kaippa kenties. Laita safety guard. Noin. Minä näytän sinulle. Älä vitsi, älä näytä minulle. Please. Sun ei pidä näyttää mulle. Disaster tästä. Au. Supersonic Wars. Sulla on hitosti enkkaa. Okei. Toimeja tätä viimeiseksi. Oh shit. Se oli huono homma. Tämä on huono homma. Ei hyvä homma lainkaan. Nyt menee kaikki pyörinäksi. Ouch. Ai. Nyt menee huonosti. Onko Chitose minua parempi? Chitosehan näyttää mulle kaapun paikan. Tämähän jakso alkaa loistavasti. Voi ei. Älä. Älä, please. Minä en tahdo sitä. Vähän alkoi oikein kunnolla, Rio. Vaan niinku... Jätkä vaan niinku pistää. Joo. Se vaan niinku laittaa näin. Se vain tekee juttuja. Mä vaan tuijotan vierestä, kun se vaan tekee juttuja. Please, älä... Ei, älä tee taidon leiriä. Ei. Ai! Sä et tajua, miten paljon toi sattuu, kun sä tuolla tavalla satutat mua. Miksi sä satutit mua? Miri on Kimmosta. Kimmosta. Satuttaminen sattuu. Sinunkin on tullut aika oppia se. Satuttaminen sattuu. Okei, herätelläs vähän näitä täältä. Heatwave! Heräte ostoksia. Joo. Tätähän on joo. Ei nyt pelleillä mitään. Hiilataan vaan näin. Hiilataan näin ja yritetään saada nuo kaikki digimonit ja luontolla taustalla. Pelataan nyt fiksusti tämä juttu.
Ollaan sen verran järkeviä joko. Please, ollaanko järkeviä? Älä tapaa mua. Ollaan järkeviä joko. Anna minun olla järkevä. Haluan olla järkevä. Velmon, sä olet tappava ja kestävä. Velmon on tappava ja kestävä Digimon. Se on kissapukaari. Se on kalapukaari. Se on kalapukaari. Pulakakaari. Lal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 
Tappaakohan ne meidät? Voisin tehdä tän, mutta toisaalta taas mun pitäisi ehkä hiilata silti näin. Koska niillä on noin paljon vuoroja. Yritetään nyt, olla vielä hetkeäkään järkeviä joukko. Ihan hetkeäkään vielä. Minä näytän sinulle! Älä näytä minulle, please. Älä näytä minulle. Älä näytä, ei. Disaster Blaster! Ai, miksi se on niin voimakas? Nyt se tappaa nää taas. Aha. Kyvy edistää. Come on. Ei oo ees mahdollista. Mä en luovuta. Mä herätän nuo henkiä. Mä herätän ne henkiä. Saakeli. Luulet olevasi itse tosi jotain. Sinä et ole mitään verrattuna minuun. Sinä et ole mitään. Et yhtikäs mitta ole siinä. Sinä et ole yhtikäs mitta. Noin, nyt kaikki on ylhäällä. Okei, kaikki on ylhäällä. Nyt odotetaan sitten sitosin seuraavalla kohdasta. Minä näytän sinulle. Mut mä en halua pitää näitä digimoneja tässä. Mä haluanko? Tidal wave. Tidal wave. Lopetaa. Come on, miksi sä koko ajan onnistut tappaa jonkun? Miten sä pystyt siihen? Kuka sut on opettanut noin pahoille tavoille? Mä katas... näitä. Missä näitä saadaan aika paljon palkinnoksi näissä taistelussa, niin voidaan hyvin tuulata näitä. Elikäs, mä haluan... Se ei muuten hiilaa. Kyllä mun pitää varmaan ehkä päästä eroon tosta... Wailmonista. Joo, yritetään päästä Wailmonista eroon. Niin kauan kun se ei aio hiilata näitä digimoneja, niin me voidaan tehdä se, koska se kuitenkin iskee aika kovaa. Älä viitsi. Supersonic Wars! Ai se bugitti. Okei, selvä. Mitä? Pyllypää. Okei, se ei bugittanut, koska hän otti bugituksen pois. Eräs herra otti bugituksen pois. Tiedätkö mitä kyllä? Vedäs tää. Sit nakataan taas normi spray, eli medical spray. Se kirpaisi. Miksi se kirpaisi noin kovaa? Älä tapaa Janssonia, please. Älä tapaa sitä. Kiitos. Kiitos oikein kuvasta. Kiitoksia. Olen iloinen tästä teidän päätöksestänne olla todella surkea. Tidal wave. No mitä se vei, äitis? Ei. Ei saa.
Saatana. Kun te tapaatte tuon, miksi? Älkää tappako. En halua, että te tapaatte sitä. Turpa kiesätti palan. Siideri valasti, kun tää siideri valalle tapahtuu. Vierailla maita. Laittaapa tohon safety card. Vaikka se pitäis laittaa Janssumi itteensä, kun sitähän täällä yrittää murrata. Hän haluaa suojella Xaraa. Täytyy suojella Xaraa. Disaster Blasta. Just näin, se on... Oi. Aha, mikä sulla on sitä vastaan? Mä en ymmärrä sua. Ettekö te voisi tulla vain toimeen? Miksi ikinä meidän täytyy aina taistella? Taistelu ei ratkaise mitään. Ettekö te ole oppineet mitään meistä ihmisistä? Ettekö ole oppineet mitään meistä ihmisistä? Levittäkää rakkautta, älkääkää sotaa. Tämä on Rimpulan viisauden sanoja. Tämä minä olen oppinut Leomonilta. Itse asiassa on Leomon, joka tässä puhuu. Ettekö ymmärrätte kohtalonne ole olajaitoitiotta ja kaikki? Ettekö ymmärrää? No niin, nyt meillä on hyvä tämmönen niinku... Kaikki on täynnä enkat. Kaikilla on safety guard. Nyt me voidaan niinku turvallisesti alkaa tappamaan kaikki. Sitoo se majo tappas. Ei millään pahalla. Ei muistella pahalla kuule sinne siellä. Sitten kun helvetissä tavataan. Acceleration boost. Tidal wave. Tidal wave. Etkö ymmärrää? Heat wave. Se on heat wave eikä tidal wave. Ei, kyllä se on tidal wave. Minusta se ainakin heat wave. Acceleration boosti. Eli korvapuusti hyökkäys. Ja sitten me laitamme... Tätä noin. HP Spurei ei. HP Spurei ei. No niin, näyttäkää mihin pystytte. Come on, näyttäkää ne. Älkää oikeesti näyttää. Ei tarvi ottaa tosissaan. Miksi te otatte aina kaiken niin tosissaan? Voi hyvänen aika. Ei sitä tarvi tolla lailla karjaa. Mähän tapaan teidän valaa. Ihan varmana tapa. Nyt se kuolee. Tapaan teidän valaa, Sakeli. Ei, miksi se ei saa Xaran vuoroa? Musta pitää tappaa teidän valas. Disaster Blasta! Aion Disaster Blasta! Että Baksara. Oh, kiitos. Oi. Miten sä olet noin antelias? Tuolla me ollaan noin vaan heität henkesi menemään. Hop! Kuole. Ei! Okei, siis ne hiilaa itses. Siispä mä en aio tappaa velmonia, koska se on muutenkin niin tonkesti. Jahan se vielä vähän ripotteli suolaa haavojen päin. What? Mikä tää taistelu on? Mä spämmii nyt hiilaus. Ei. Miksi? Mikä on tämä teidän taistelunne? Jää ihan tykkäs siitä. Miks et sä tykkäs siitä? Tää pahas on tehnyt sun. Mitä pahaa se on tehnyt sinulle? Sinne meni viimeinen safety guard. What? Mikä tää teidän homma on? Sito se, milloin susta on tullut hyvä Digimon käsittäjä? Nyt niillä on ihan hitosti vuoroja. What? No minäpä näytän! Mitä? Sito se, mikä tää on? Miksi sun Digimonit on näin hulluja? Sä oot ihan hitoa surkei Digimon käsitteet tos. What? Keneltä sä oot? Kenen kanssa sä oot tehnyt sopimuksen? Demonlordin kanssa? What? Come on.
Okei. Mä en edelleenkään halua sua tappaa, koska sä oot ihan hiton kestä. Tämän mitättömät vuorot käytetään... noin. Herätellään tällä digimonia taas henkiin. Toi ylös, noin. Tää on niin hiton pelottava tää Velmon näitä virustyyppiä kohtaan, mutta jos mä pääsisin... No niin, ne on tässä. Ai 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 ai, tosta hulluja. Tälle tää vähän hulluja digimone. Haista kakko, mä menen tänne. Tapaan sun sakoja. Kuole! Melkein kuoli! Hiilaako se? Aikooko se hiilata? Kyllä please hiilaa. Ei saa. Neljä fyysistä damagea. 35 kertaa 4. Se pitäisi olla voimakas, mutta riittääkö se tappamaan tuota? Se selviää, ei missään jaksossa apua. Okei, no katsotaan tällaiset ja toivotaan, että nää selviää hengissä. Älkää tappako, please. Tidal Wave! Tidal Wave! Disaster Blaster! Ai! Se kirpaisee! Heat Wave! Ai. Et hiilaa niitä. Et varmana hiilaa. Oi kiitos. Kiitos kotia, ja hito idiotti. Ja hito idiotti sitoisen. Sonic Maida! Mitä Sonic Maida? Ei! Älä mit. Sä oot hullu. Minä olen Pikku Pentti. Minä näytän sinulle. Et näytä. Miksi sun pitää aina näytellä mulle? Mä haluan nähdä sun sulojas. Esittelen sulojani. Lähettelen signaaleja. Haluus sun signaalitos. En halua mitään. Tidal Wave. Tidal Wave. Ja Disaster Blaster. Ja arvasin, että teillä on Disaster Blaster. What? Omg. Apua, miksi tää on näin hullu? Haluan tehdä jotain. Miksi sillä on niin paljon vuoroja? Sitoo se, ei älä. Olemme päässeet näin pitkälle. Mut sitoo se pistää vaan ranttaniksi. Tost noin vaan nappaa kaikki. Sitoo se, please, ei älä. Ei. Miten toi kuoli? Miten Nobutada kuoli? Sinne meni sekin. Nää ei anna armoa. Sitos. Tiiäks mitä et sitos? Saat olla melko varma, että normaalilla mä en anna sulle armoa. Jos mä en pääse sua harmiolla, niin normaalilla mä en anna sulle mitään armoa. Oikeesti. Oikeesti. What? Olen itsekin aika sanaton tämän asian kanssa. Olen kyllä itsekin aika sanottun ton puhekuplan kanssa. Me päästiin silleen aika hyvin tonne asti ja sitten Sitose on vaan silleen, että joo, meikä instakilla on kaikki demonit, joo. Olin niin varma, että me... Tuo vaikutti tähän asti silleen suht helpolta, että meillä oli aika hyvä lähtökohta, mutta sitten... Sitten tommonen yllätys pyllätys. Nyt pois, en mä halua vastata sun kysymykseen. Isäs oli... Waterna. Jos tossa ei kestäisi tuntia mennä niinku yli tunti päästä tonne asti, niin mä nyt yrittäisin uudestaan hardilla, mutta... Kyllä me varmaan vedetään sen normaalilla. Okei. Joo. Selvä, laitan tähän normaalille. Tuosta.
Sittenpä me vetästään tää normaalilla. Kato, kun on muutama tunti pelattu tää peli. Muutama tunti vaikuttaa. Niin tuolla on plussattiin normisain perslatin aika ja sitten päälle vielä se paljon, mitä on pelattu. Minä kun olisin niin mielelläni vetässyt sen hardilla, mutta näin tämä nyt sitten. Näin se elämä joskus vähän pottui. Mennäänpä sitten normaaliin. Itse on Jorgen! Toivotaan, että täällä on silti loppuvastus niin kuin yhtä haastavaa, mitä se oli edellisessä. Niin kuin Cyberslatissahan se oli normaalillakin aika haastava. What? Paljon kestävä. Onks tää varmasti... Onks tää nyt ihan varmasti tota noin niinku... Onks tää nyt ihan varmasti nyt niinku tota noin... Normaali. Siis tätäks tää nyt on? Siis eiks tää ookaan nyt sit niinku normaalilla joo? Joo joo, eiks tää ookaan normaalilla? Musta sade! Tohtori Phil lähettää kaikki ränsille. Onks tää sitten, onks Colosseumi aina yhtä vaikea? Vahan sekin olla mahdollista. En mä tiedä. Kävi miten kävi. No ennen kyllä ainakaan hirveesti damaankin. Jaha. Vai tekeekö? Pff, oh. Au, se onnistui instakilla. Come on, mitä kyllä. Come on, mitä mun pylly sulle on tehnyt? Näyttää tää kyllä olevan aika haastava normaalillakin. Näin niinku... Tälleen kun tirkistetään asiaa. Kyllä se niinku on aika vaikea normaalilla. Miten sä osut? Sulla on ihan itoin pieni chanssi osua ja sä vaan osut silti koko ajan. Miten sä selität tämän tilanteen? Miten selität tämän tilanteen? Oletko sinä huijaaja? Oletko huijari? Oletko sinä hakkeri? Digimon hakkeri? Niitä kai me kaikki täällä olemme. Et tee sitä taas. Kiitos. Top! Top! Musta sade! Noin, sitten on nää Garudamon jäljellä. Garudamonni on monni. Minä olen monni! Ole hyvä. Koittaa tänään. Onneksi olkoon, olette löytäneet oikotien kuolemaa. Aap! What? Wow! Acceleration boost! Mitäkin osas Accelerissun boosti, minä olen järkevä. Olin hyvin järkevää, doktor. Supersonic Voice! No sehän sinnittelee. Jatka niinku sinnittelee vaan. Puraistaan se. Mitä? Mitä sä oot elossa? En ole vielä valmis. Eiku jotakin tämmösenkään. Ei tiedä. Sanowing! Eiku niin. Okei joo, niin. Niinhän tää olikin. Waterna-putterna. Waterna-putterna. Aivan. Okei joo.
Se tekee tuon saman aina, kun se meinaa kuolla, niin sillä on joku salainen safety guardi. Tai sillä ei edes näe. Tää saakin. Miksi ei sitä näkynyt sille? Minusta tämä haiskahtaa huijaukselta. Idiotti, mutta... Sinä olet huijarihakkeri, etsivä mies. Minä en salli huijausta. Sinä kuolet. Okay. Seuraavan taistelun aikaa. Anna jännöitus. Katsotaas, onks niillä yhtä paljon vuoroja? Joo, jäkkää. Ei niillä ehkä oo. Eiku what? Hetkinen, siis mitä? Niillä on noin paljon vuoroja. What? Excuse move. Mitä ihmeen pelleilyä tämä on? Nyt pelataan kyllä varovaisesti. Onks tää yhä on? Onks tää ikuisesti hardilla? Onko tämä aina yhtä vaikea tämä Colosseumi? Jos on, niin sitten meillä on melko paljon tekemistä. Tässä on melko paljon tekemistä sitten siinä vaiheessa. Paniikki ennen jotain, että... Nakadas tohon... Statusbarrieri. Näin. Sitten. Nakataan. Tohon. Statusbarrieri. Noin. Sitten. Joo, teette mitä teette. Ihan sama. Te saatte tehdä mitä haluatte. Sillä ei ole mitään väärin. Lunaattinen tanssi. Lumikin salainen vals. Sinä lyöt jotain. Puraisit häntä. Et puraisu onneksi itseäsi kieli. Kyllä minä underestimoin sen. Nää se kuoli sinne. On siinä mahtava armagettomon. Se hävisi hänelle. Se pärjäni silleen. Läpsin. Nyt me herätämme tohtori Filin eloon. Nousi ylös. Ja jotta vahinkoa ei pääse käymään, laitamme sinullekin statusbarrieri. Olkaa hyvä, ihan ilmatteeksi saat sen. Sitten toivotaan, ettei ne tapaa meitä. Me saatetaan... Come on, näitä tapa. Ei saa tapa. Joo, tuota voitte tehdä. Ihan rauhassa. Ihan rauhassa. Sitten nakataan... Tää. Noin. Ja sit me tapetaan kaikki. Laitetaan Acceleration Boost. Acceleration Boost. Siinä se yrittää, että loppusi on käsillään. Bunny Blades! Me haluaa epätoivoisesti eron Dr. Filista, mutta sori, nyt olette päätyneet hänen paikkeen. Mut oikein suoraan lähetykseen, tai kyllä on suoraan lähetykseen. Supersonic Voice, ei vaan Acceleration Boost. Kataas kuva. Joo. Acceleration Boost. Kultainen triangeli. Vai on vihreä? Ei, kyllä se on kultainen. Kyllä se on kultainen, usko pois. Miks et sinä usko minua, kun minä sanon? Sinun on uskottava minua. Me otetaan sulta toi sun supportti pois, koska mä haluan tappaa teidät. Papapapu. Aura. Aura. No niin, kumpas laitetaan? Ataks tää? Se ei selviä missään jaksossa. Okei, mä yritän ekaan tappaa tuon. Jes, se on poissa. Selvä homma. Sitten on vielä kaksi henkimonia jäljellä.
kaksi digimonsteria. Kaksi digimonsteria jäljellä, ahaa. Vai että sellaista? Lunaattinen tanssi. Sori, sä et voi enää konfusioida yhtään ketään. Voit yrittää, mutta ei onnistu. Ei tehoa. Toi pidetään voimassa. Mitä? Mihin meni Jansson? Ei! Mihin se meni? Miksi sillä katosi sen? Ei. Täytyy laittaa takaisin. Joku söi sen. Sen saakelin statusparien. Kuka myöntää? Kuka myöntää syöneensä sen? Sen. Jätetään se. Apua, statusbarrierit lähtee meidän luotamme. Miksi ne lähtee pois? Ei, enkä se on lähtee pois. Tulkaa takaisin, minä tarvitsen teitä. Tarvitsen tätä noin klastu. Noon. Noon. En salli tällaista. Paniikki pois. Paniikki pois ja heti. Awesome. Aivan awesome. Joo, joo. Sinä voit keskittyä tähän. Accelerate. Noin, statusbarrierit on uudelleen. Sitten pitäis vielä saada nää hiilattua. Au! Outs! Et sä tappaa Jansson. Ei tajua, kiitos. Kiitos. Oikein kovasti. Enkä täyteen! Moi! Kuka haluaa kuolla? Kuka myöntää haluavansa kuolla? Sinä kuolet! Dr. Flynn iskuista ei selviä kukaan. Okei, yritetään nyt tappaa sen. Pyllytään, ei tee mitään damakea. Come on, man. Miksi et sä tee mitään damakea? Ei sitten. Riittäisikö tää? Ei riittänyt, no hoi ihan hyvää. No ihan hyllyvä pyyä. Minä oletin, että se olisi riittänyt. Eihän se nyt sillä lailla voi mitenkään. Eihän se nyt mitenkään käy päinsä, että se olisi onnistunut. Saakeli! Mitä saakeli? Okei, hetkinen, mitä nyt mä haluan tänne? Haluanko minä tänne virus-tyyppi? Joo, laitaa Staraskuen tilalle virus-tyyppinen tyyppi. Tää pikkupentti asialla. Terve, minä olen pikkupentti ja minä aion tota noin pilkkoa tein. Joo. Mäkäläinen ajattelin pilkkoa tein siihen palkkaan. Ja kaikki vaan siitä syystä, että ette voi kertoa minulle yhtä saakeli apteekin sijaintia. On siinäkin sellaista. Onko se nyt niin paljon vaadittu mukaan joku saakeli apteekin sijainti? Ei se minun mielestä hirveen paljon vaadittu. Ei onnistu, minä estän tänne. Tämä riittää tappamaan ton jätkän. Menin sinne ja eleen posteet tuntunut edes missä tommoinen.
Laitapa tohtori Pylväästä akselöille sun musti ja niin hoidellaan toi jätkä sitten lopuksi yhdessä, joo. Ei oikein turpaa vetää sitä jätkää, niin tuntuu oikein kunnolla kun vetää sitä jätkää niinku tosta noin turpaa. Okei, selvä. Selvä homma pikku Pentti. Älä aliarvioi minua, minä aion hoidella sinut. Bunny Blades. Ai. Toinenkin Bunny Blades. Hän heikompi Bunny Blades. Ha, ei riitä tapaamaan. Et ikinä onnistu siinä. Minä olen sinua aina 27 askelta pidemmän tai jotain. Olen aina sinun askeleen edellä poliisimestariksi. Miksi tää on kestänyt näin kauan tää taistelu? Pitäisi olla ohjo. Sinä kuolet nyt. Puolet enkasta on poissa. Destroyer hook. Noi, seuraava taistelu. Minä oon Pentti pikku. Minä oon se pikkusen Pentti, joo. Sit oli tää Taomon. Hoirellaanpa sitten Taomon päiviltä. Taomo hoireltaa päivältä. Jätä se Lilin huoliksi ja jätä Lili suojelee siivoon. Lili tee lasta päivän. Oho. What? Mitä täällä tapahtuu? Nyt on kyllä ihan ällikällä lyöty. Suoraan sanoen olen vähän ällikällä kyllä nyt lyöty. Hataka varma, mä käyn pistä sut kaikille paloiksi. Pistä sinun poskeni. Miksi sä tapaat näitä digimoneja? Jätä se Lilin huoleksi. Lili ei... Lili on ihan... Mikä sua vaivaa? Mikä sä olet? Hardilla sä olit helppo, normaalilla sä olet vaikea. Miten se on mahdollista? Miten on mahdollista, että Taomo on normaalilla vaikeampi kuin hardilla? Miten? Tallensinkohan mä silloin, kun mä vaihdoin sen mukaan hardilla? Eikö siis normaalilla? Onko tässä sellainen käynyt? Pikku moka. Ai Bagra pelasti ton. Joo, kiitos. Kiitos oikein kovasti. Sinne. Okei, herättäis toi tällä hengitystä. Läs yllä. Painajainen nää. Lopeta, mä en halua nähdä sua. Lopeta, en halua sinua. Mä kosken minun, en halua sinua. Ei. Wow. Mä en ymmärrä, miksi tää on näin vaikea. En voi käsittää tällaista. Sä oot hullu. Siinä olet ihan hullu. Et tykkää Vogremonista. What? Hiilaus oli jo melko vahva. Häh.
Pikkupentti takaisin. Kuole. Ei sitten. Minä nyt vähän kohta kiehun ylitse. En ymmärtää mä voi, kun kirkon kellot soi. Haluan nyt susta vain enää. Kiitos kun selvisit. Mene pois senkin kuulun. Miten se oli noin vaikea? Joo. Tarvitaan vaccine tyyppejä. En mä tullut tänne nukkumaan, please, come on man, mä haluan nukkua. Ylös, ulos, penkille. Acceleration boost. Ota tosta vähän hyökkäysvoimaa. Paniikki vispinää. Et osunut, sä oot ihan loseri. No se ei saa nukkua rauhassa. Kyllä mä uskon, että sä kuolet nyt. Hop!
Korjaa! Korjaa! Eikä homman noin tuommoisen. Vielä se on elossa. No älä hiilaa sitä, please. Ai, kiitos. Oli huono hiilaus. Todella huono hiilaus. Kimmosta. Heräs vähän halvempi ultimate rökkäys, ultra rökkäys. No, miten? Kuinka? Miten kuinka? Nyt se kuolee. Noin. Seuraava potilas. Kato taas nyt, onks nää yhtä hulluja sitten, koska tää oli mulle, tää oli vasta mulle eka, joka oli sille, että oho, nyt alkaa menee blörinäksi. Selvästi, joo. Kiellettyä on tulla. Tuleminen on kielletty. Laitetaan taas acceleration boosti ehkä. Katsotaan onko järkevää. Se selviää tässä jaksossa. Ping. Unohdan aina käyttää cross-counteria. Laitas täällä cross-counter. Noin. Kun sekin on kuitenkin ihan hyödyllinen, niin sitä voisi käyttääkin. Jees. Hänelle safety guardia kyllä kiitos. Nyt saa turpaa. Siinä sinulle. Ja siinä sulle. Tää ehkä riittää. Okei, tehkää yhteisisku. Se varmaan kuolee siitä. On hiton kestävä, jos ei muka kuole. Kyllä se kuolee. Loistavata. Aivan loistavaa. Sitten seuraavaksi me tarvitsemme tänne tuoda datatyyppi hoitelemaan toi jätkä pois. Datatyyppejä. Haluan kyllä hilata muutenkin pakraa, joten kutsutaan se tänne. Olet väärää tyyppiä. Sinä osuit oikeaan. Selvä hömmä. Selvä hömmä. Raskonter hänelle. Thank you.
Sitten... Päästään tosta harakasta eroon, niin elämä on aika hyvää. Accelerate them boys. Noi, se meni pois. Sitten on vielä sakujamon. Kyllä tää taitaa olla normaalia. Tää on helpompi kuin se edellinen kerta, vaikka nuo äskeiset oli vaikeampia. Nakadaan täältä tällainen. Olkaapa hyvä. Hyvä valo. Vahvin. No se kuoli pois. Loistavaa. Kyllä me tämä vetäisitään vielä. Kyllä me tämä vielä Lapin päästään. Sinäkin olit vielä tässä välissä. Hyvä on. Hyvä on. Tämä on selvä. Statusbarrier. Statustarrier. Wow, wow. Voihan olla, ettei tässä pelissä ole niin isoa eroa normaali hardin välillä, kun Cyberslatissa ilmeisesti on siis 4 kertaa vaikea. Hardi on 4 kertaa vaikeampi kuin normaali kai ilmeisesti. On se ainakin 2 kertaa vaikeampi. Tässä se ei taida olla niin isoa eroa kaikesta päätellen. Mitä olemme nyt nähneet, niin voimme päätellä näin. Se on jo poissa. Sitten vielä nämä toiset. Kyllä, kiitos. Kyllä, kiitos. Se on täysin mahdollista, että näin me teemme. Meren aalto. Aron meelto. Lalalala. Laitetaan tuohon tommonen. Ole hyvä. Se on sinua varten. Ihan sua varten kuule sen siihen pistin, niin... Pure! Pure! Noin, sitten on vielä Merin ensimmön. Joka haluaa laittaa meidät nukkumaan. Aivan. Normimukendramon olisi estänyt tuon, mutta ei tää Chaos-Dramon ei estä sitä. Selvä. Ei se haittaa, mä vaihdan muutenkin Digimonit. Ei mitään väliä. Ei mitä väliä. Mitä väliä sillä muuka on. Olet myöhässä. Digimonisi ovat jo kuolleita. Op.
Elvisi, ovat jo kuolleita. Laitetaan tuo tuohon. Noin. Et voi nukuttaa, etkä yhtään mitään tehdä silloin. Yrität kovasti. Tai se nukut itse. Ei se sua enää pelasta. Sä olet jo kuollut. Hyvästi. Mitä? Kuinka se selvisi siitä? Nyt se hiilaa itsensä vai? Vai sä hiilaat sen? Älä hiilaa sitä. Ei saa. Minä kieltäisin. Minä tappasin! Lisää vielä hiilausta. No nyt sä et sun Digimonkin voi hiilata itsensä täyteen. Taisitpa unohtaa. Mitä sä heität vähän vahvempaa tavaraa? Selvä homma. Minä en luovuta saakka, niin minä pistän sinut ihan paloiksi. Paloiksi vaan! Lopeta. Tuo ei oo kivaa. Ei oo enää mukava tommonen harrastus. Et saa tehdä sitä. Mä kieltäisin on harrastuksesi. Minä kiellän sen laissa. Minä kiellän sen laissa. Yes. Se on pois. Okei. Jälleen kerran, kiitos kun katsoit tämän jakson. Nähdään sitten seuraavassa jaksossa, jossa jatkamme tätä Master's Cupia. Kiitoksia, se on hyvästi ja moi, please, moi.